Tikin iltapäivällä tsekkaa vähän roskisdyykkaustarjontaa. Ei oteta ihan mitään perinteisiä taloyhtiön roskalavoja, vaan lähdetään nyt sinne ihan kunnon ytimeen ja tsekkaa, mitä sieltä biojäteästä ja kannealta löytyy. Avaamaton paketti Rukolaan. Mä ainakin väitän, että tossa ei ole niin mitään vikaa. Se näyttää aika fresh. Se on ihan freshin näköinen. Se varmaan tukinkonttiin. 5 roskista pakattu biojäte, sivutuoteluokka 3, ei ihmisravinnoksi. Kyllä mä ihmisenä itseni pitää, kyllä mulle tää kelpaa. Joo, kato siitä, se on popparit pykälä. Sieltä löytyy paketille popcornia. Mikäs sen mukavampaa vetää tosta iltapizzat Rukolalla ja sen jälkeen iskee tätä hokimatsa pyöriin ja popcornit tulee. Tässä on kyllä uskomattoman hyvä henki kaikella tapaa. Tässä on sitten yhteisöllinen tunnelma, että täällä toisille tarjoillaan hyviä eväitä, mitä roskiksesta kaivetaan. Tarjotaan jopa ennen muille, ennen kuin laitetaan omaan kassiin. Peilkkää arvostusta. Joo, tässä on herrasmies-säännöt selkeästi ihan hallussa. Ja mitäs sattuu? Eikö kuule lempiruoka kaikesta? Ja täältä löytyy. Hey, what up? It's your boy JJ. Welcome to H-Town. Welcome to my city. Let me show you something real quick. You know what is a bad neighborhood? You know how you know? And what that says? It says, beware the kids. Because if you don't, they'll rob you as well. So welcome to my hood. Tästä se nyt lähtee, nimittäin operaatio Lamputus. Basson toimiston kattoa, mutta tyhjyntää, niin tälle asialle pitäisi tehdä jotain. No me itse saisi idean, että jospa sinne laittaisi tällaisia erilaisia lamppuja eri niin kuin tasoille roikkumaan ja ne olisi myös kaikki erinäköisiä. En tiedä, onko idea hyvä vai huono, mutta sain kuitenkin kierrätyskeskuksen oivallisesti sponssaamaan nämä lamput siihen kattoon. Ja nyt lähdetään hakemaan näitä. Kuskin sponssaa puolestaan Metsin suku. Tässä on veljeni Arttu. Olemme saapuneet aarreaittaan selkeästi. Tässä ihan heti on ihana. Toi keltainen on myös hieno. Ihan tämmönen simppelin keltainen. Joo, toi keltainen lähtee ehdottomasti mukaan. Tästä en pidä. Ei, tää ei oo yhtään hyvä yökyökki. Tääkin on aika ruma. Mutta tää on vähän niin rajoiltaan. Että onks tää niinku, voisko tää olla sit sopivaa tyyliä? Muista sit vittu kans antaa mun puhelin. Neljä kierrätyskeskusta, 15 lamppua. Täytyy sanoa, että jää tämän hyvä saldo. Olihan siis tuolla enemmänkin niitä lamppuja, eihän siitä on kyse, mutta nää nyt on mun maullani valittu. Ja kauas meillä meni oikein tässä aikaa. Mitäs sanoo meidän kuski? 3,5 tuntia, kyllä tässä jonkun aika meni, mutta me ollaan kyllä tosiaan rundattu vähän ympärinsä. Mutta täytyy sanoa, että tähän mennessä olen äärimmäisen tyytyväinen saldo. Tässä sitten suunnitelman vastuu muuttui ja neiti Mikkola teki kokonaan oman järjestyksensä. Yllättäen. No, sori, kun sun oli huono. Niin, sun on aina tietysti parempi vai? Älä kuvaa noin läheltä. Tässä on neiti Mikkola hieno järjestys. Näettekö sen kauneiden ja kokonaisuuden? Siinä ne nyt sitten killuu. Kaikki, joka ikinen lamppu katossa. Täytyy sanoa, että harvaan tällaiseen esteettiseen tuotokseen on ollut näin tyytyväinen kuin tähän. Tämä on ihan. Kovaa. Lapin miehen perhe alkaa, 2 lasta huutaa takapenkillä ja akka mököttää vieressä. Mennään katsoa vähän Basson perjantai-pullon arvontaa. Tässä olisi Robue. Hienon näköinen amerikkalaisen työläisen juoma. Niko Messi. Tää on sitten jonkinnäköistä munkkiolutta. Onks jake täällä Messi? Blackfriar. Pääpottu, elsassilainen. Tämähän on siis 1574 vuodesta tehty yksi vanhimmista perheomisteisista viinitiloista edelleen. Rypäle on Riesling, erittäin hyvä alueen tunnettu rypäle. Menee myös sitten makkara ja hapankaalin kanssa. Sieltä tuli aika hyvä asiantuntevaa tietoa. Kenen nimi nousee hatusta vikana voittaa itselleen nämä 3 pulloa? Noora. Tää lappuja se tippuu pois. Kassu. Yes. Jack. Mukaan. Rikki voit. Seuraavana tippuu Juho. Eeva. Niko. Riikka. Johtaa
seuraavaksi John Chabasnik. Ah, shit. Tämän jälkeen nousee sitten finaali katsikko. Susanne. Tuketippu sit. No niin, mä voitin. Oi!